Moro! Suomelle mitali nuorten MM-suunnistuksissa keskimatkalta naisten sarjassa, ja nyt katsotaan miten tämä mitali varmistui, mitalin väri varmistui. Eli siellä ollaan tosiaan Ruotsin puolella, ja kuten tästä alkupään radastakin näkee, niin varsin syheröistä, pientä kumparetta, periaatteessa melko tasaista kuitenkin, ainakin tämä alkumatkalla. Sitten vihreitä soistuvia ja soita monin paikoin. Ja niin kuin raportit kertovat, niin varsin tarkkaa suunnistusta, kuten tästä kartastakin nyt ehkä voisi jo päätellä. Eli sieltä tullaan, pistetään taas kisa käyntiin. Mukana tässä videolla on noin 10 parasta plus suomalaiset, ne joilla GPS-seuranta oli päällänsä. Ihan kaikilla 10 joukkojen sijoittuneilla sitä ei ollut. No, ykkönen löytyy kaikilta muilta paitsi Suomen, eli Kyläkoskelta varsin mukavasti. Kyläkoski vetää tänne vasemmalta ohitte ja käy tuolla ihan jyrkän reunalla. Kakkosella taas Anni Mäki-Hokkonen. Tässä nyt ei oikein näykään, mutta tekee pienen ylimääräisen mutkan. No nyt se tuossa erottuu. Kärjessä Jankka Mikes Tsekiltä. Felicia Persson, ruotsalainen. Sitten pitkän matkan voittaja Freja Jerne ja Tsekin toinen edustaja Hanusova ovat nelosrastilla. Ja Suomella parhailta Anni Jantunen. Venla Lehtonenkin on vielä tässä vaiheessa hyvin mukana. Vitonen löytyy kaikilta suurin piirtein hyvin, mutta sitten kutosella Jankka Mikes menee aika läheltä ohi vasemmalta, mutta menettää kärkipaikkansa, käy tuolla seiskarastin suunnalla pitkällä ennen kuin palaa takaisin. Jerne ja Persson tässä vaiheessa kärjessä. Jantunen nousi kolmanneksi, mutta sitten seiskalla, joka on ensimmäinen väliaikarasti, niin Freja Jerne eksyy tuonne oikealle ja menettää sieltä aika kauan aikaa. Mikes nousi kutosen virhestä johtu huolimatta kolmanneksi, sitten Hanusova neljäntenä, sitten tulee Renard ja sitten suomalaiset täältä Mäki-Hokkonen tässä vaiheessa Suomen toiseksi parhaana. Ja jos katsotaan sitten ensimmäistä väliaikarastia, niin aika pitkälle ollaan jo koko kilpailunkin kannalta parhaiden vauhdissa, eli Felicia Persson reilu parikymmentä sekuntia edellä Anni Jantusta, ja hänestä taas parikymmentä sekuntia Tilia Olsson, joka ei tässä GPS-seurannassa ole mukana. Hän lopussa lipahtaa kyllä mitaleilta, mutta tässä vaiheessa oli vielä hyvin. Sitten Jankka Mikes virheestä huolimatta niin on neljäntenä 50 sekuntia jäljessä, ja sitten vielä Gynedel Fajasan Jone, espanjalainen, joka lopussa tipahtaa 20 paikkeille, oli vielä minuutin verran kärjestä viidentenä. Suomalaisista Lotta Nihukoski oli vielä tässä vaiheessa 8. Ja muita täällä. Niin Anni Mäki-Hokkonen löytyy tuolta sieltä 16. Ja Freja Jerne, joka teki ison virheen tässä väliaikarastilla, niin on nyt siellä 21. Sitten jatketaan eteenpäin. Täällä mennään jo kärki, eli Persson Jantunen kohti 9. Sitten Mikes, Hanusova, Renard. 8 rasti ei suurta ongelmaa. Jankka Mikes teki siinä pienen mutkan, mutta jäi Jantusesta vähän enemmän siinä. Mutta ei mitään ihmeempää. 90. Jantunen on Perssonista, no joo, siinä 10-15 sekuntia kuitenkin aivan kärkipaikan tuntumassa. Mikä siinä on, ja se selvästi isompi ero, noin puolisen minuuttia.
Siellä Mäki-Hokkonen pyörii ysinrastin lähellä hieman, mutta ei tee isompaa virhettä. Sitten rasti 11. Persson jatkaa. Jantunen tulee hyvin. Ero ei ole juuri muuttunut. Mikes kulkee ehkä tästä porukasta kaikista nopeiten ja saavuttaa pikkasen näitä kärkisuunnistajia. Hanusova Renard löytyy aivan nappiin. Kolmetoista on seuraava väliaikarasti. Täällä 12 tullessa Renault vetää vähän oikealle, osaa korjata kyllä. Venno Lehtonen pyörii 11 kauan ja tipahtaa lopullisesti kymppisakin mahdollisuuksista. Persson, Jantunen 13 löytyy hyvin. Ollaan jo aika loppupätkällä. Mikes, Hanusova ja niin edelleen. Katsotaanpas tässä vaiheessa. Rasti 13 oli siis toinen väliaikarasti. Ja siellä Perssonin johto oli kasvanut hieman, se oli 30 sekuntia. Ja Jankka Mikes oli tässä vaiheessa Jantusesta selvästi, eli noin minuutin ja 1 sekunnin perässä. Ja sitten taas Hanusova Mikesistä puolisen minuuttia, eli varsin selvältä tässä vaiheessa näytti mitalien kohtalo. Olsson oli vielä 5. ja kuten myös loppuun saakkakin, mutta hänelläkin oli se puolisen minuuttia pronssin aikaa. Freja Herne oli noussut hyvin aikaa kärkeen, oli kuitenkin kasvanut, oli 6. Ja suomalaiset olivat tippuneet muut aika pitkälle. Kiiakuusikko siellä 15, Nivukoski 17, Mäki-Hokkonen 18. Ja Kyläkaski oli sitten vielä kauempana. Eli mitalin väri, tai siis mitali Suomelle alkoi tässä vaiheessa näyttää hyvinkin todennäköiseltä. Jatketaan hiukan rastia 14. Persson, Jantunen puolisen minuuttia. Ero ei muutu, mutta sitten 15 mennessä Jantuselle tulee joku suuntavirhe tai kartanlukuvirhe. Hän kaartaa tuolle oikealle. Ei näe ehkä isoa suota tuolla, vaan palailee vähän takaisinkin päin. Ja Jankka Mikes pääsee tässä vaiheessa ohitte. Juntunen saa kartasta kiinni, mutta ero Mikesin on jo parikymmentä sekuntia. Mutta Hanusova ei kuitenkaan ollut niin lähellä, että olisi mitalia uhannut, ja näin Jantunen 3. Freja Herne teki 14 taas virheitä ja hän oli hyvässä vauhdissa. No ei tosi mitaleille ollut enää mahdollisuuksia, mutta menetti tässä vaiheessa useita sijoja. Ja heti hänen jälkeensä tulevat sitten Kiiakuusikko ja Anni Mäki-Hokkonen. Kyläkoski ja Venno Lehtonen ovat vielä täällä useita minuutteja kärjen perässä. Eli tämmöinen tapaus. Mitali tuli, väri olisi voinut olla hopeakin. Mutta tällä kertaa siis virhe ratkaisi. Anni Jantunen menetti toista minuuttia varmaan siinä pyöriessään ja niin ero Perssonin ja kasvoi 2 minuuttiin. Siinä on 22 sekuntia on Jankka Mikesin hopeaan. Sitten Hanusova, Olsson, Becker, Werder ja niin edelleen. Freja Herne 10. ja heti perässä Lotta Nivukoski. Siellä Mäki-Hokkonen ja Kuusikko jakavat sitten sijaan 14. Joo, noin 4,5 minuuttia kärjestä jäljessä. Eli näin
miesten puolella katsotaan kohta, mutta sijoitukset eivät olleet niin hyviä kuin pitkällä matkalla. Ja sitten lauantaina vuorossa on viestit molemmilla joukkueilla, tai itse asiassa viestissään saa olla useampikin joukkue, niin Suomella on ihan kilpailukykyiset joukkueet. Ja toivottavasti mitalitili vähän vielä kasvaa. Eli tämmöinen video tässä. Jos nämä videot kiinnostaa, niin pistä kanava tilaukseen ja anna palautetta, niin jos voitaisiin jotenkin kehittää näitä. Nähdään.